se hieno sisältö. Todella. Mites tää on niinku likainen, vaikka tää, eiks tää nyt on niinku uus ihan? No sanotaan, että tässä on tämmönen niinku syntymäkina, niinku vauvalla on tämmönen kina päällä. Se on suojarasva, mitä ei saa vielä, ei saa vielä pyyhkiä pois. Joo. Ja se on niin. Ei, kyllä tää on mulle liian hintava, että ei kyllä millään taivu tämmöseen. Ai jaa. Mutta älä Harri hermostu, että meillä vaihtoehtoa on tuota. Lähdepä ulos kattoon. Mulla tänä aamuna tuli kuule mielenkiintoinen tapaus juuri. Jaha. Juuri kuule tällainen tuota niin Dragsteri. Ai jaa, siis se on tämä. Ihan rakennettu ja tuunattu Dragsteri, jossa on tosiaan viimeisen päälle kyllä kaikki herkut, niin kuin sanotaan, on sporttisuutta ja perhetilavuutta ja distanssia suuntaan jos toiseen. Mut kun ei tonne lapset kyllä pääse kiipeämään tonne, että tota. Joo. Ei toi. Ai jaha. No tässä on semmonen perhemalli oikein. Päällykäinen! Päällykäinen! Niin tuota, tässä on ovi, joka avautuu tälleen automaattisesti, että tää kun vaan saadaan tuota. Niin. Väititkö siitä, ettei tuota tuu vahinkoja? Mene sinne. Ne. Annatko sen putken mulle päällykäinen joo, siitä? Joo, se on tuota Falconiin, kato niin uudet kaaret hän tuosta. Tähän no. Aukeaa tästä ihan näin vaan. Joo, siinä on semmonen systeemi tuota no kahvaa. Että siinä on sekä semmonen systeemi tai semmonen, että sä voit kotua vaikka saunan lauteelta, jolloin se keittää jo kaput siinä sulle valmiiksi, kun sä painat kahdesti. Ai se nyt on mulla tuolla se. Se ei mene kyllä. Kaupat menee se. Menee se kiinnikin. Ei, kyllä se on nyt tämä, jota se tästä on nyt katsellaan. Mä vähän, Harri, näen jo silmistä tiettyä distanssia sulla tätä tuota Falconia kohtaan, joten jos sä haluat, niin ruvetaan keskustelemaan. No kyllä tätä vähän pitää miettiä vielä, että tuota tuntuu. No sanotaanpa, Harri, näin, että älä hermostu edelleenkään ton hinnan suhteen. Että jos sovitaan vaikka näin, että se olisi tuo 42 tonnia, että mä tuota alustavasti velottaisin siitä vain sen akun hinnan. Niin. Ja sitten ehkä vielä nuo pyyhkimen. Sovitaan, että melkein näin, että nuo istuimen päälliset sä voit pitää kyllä. Ajaa, niin no. Tuppas tuota niin, katsotaan, kierräpäs istumaan tänne kuule tuota niin, täällähän on. Me voidaan katsoa, kun mä voin siihen kato periaatteessa sulle laittaa alustavasti tuota niin tämmösen autoturvan. Sehän on oikeesti, sanotaan, että se on 560 muuten vuodessa, mutta sä oot 600. Että sieltähän voisi löytyä mielenkiintoisia tarjouksia, jotka meillä on täysin vielä läpikäynyt.